Onko Syrjä Martti? No hyvä. Tässä on Juhavat Tolvanen, terve. Kuule, mä kuuntelin tässä teidän sitä vanhaa rallia, sitä puhtoani lähiöni. Niin. Mä törmäsin yhteen öljyporauslauton kokoiseen epäkohtaan siinä nimittäin. Helvetti sentään, kuule, sä laulat siinä, että yhdessä vaiheessa, että asun voi kilossa. Niin, myönnät. Oho, hyvä, kuule, et sä asu voi kilossa, mä voin sanoa sulle, kuule, aika suoralta kädeltä. Niin, kyllähän sä nyt oot nähnyt varmaan kilon voipakettia, minkä kokoisia ne on. Niin, ja suhteutat ittees, niin kuin tässä sen verran iso mies, että ajattelin, menet sinne änkeet, sinne kilon pakettiin, kuule, niin ei siellä paljon pyöritä. Niin, joo. Mikko, kenen? Saarella Mikko. I never heard. Joo. Mutta ei ole kyllä sekään asunut Voikilossa, se on ihan saatana saletti. Joo. Pistät kuule Pantsen nimellä pari kyseistä lättyä, niin mä en sitten ryhdy mihinkään jatkotoimiin tämän kanssa. Hakanen. Joo. Mutta tällä nyt jumalauta uskottele faneelle, että sä asut Voikilossa. Noniin. Jääkö tähän mun puolesta. Terve.